oikein hyvää sunnuntaita kaikille ja paljon onnea kaikille isille ja papoille ja vaareille ja myös kaikille varaisille ja varapapoille. Te olette kaikki ihan super tärkeitä. Jippi-kuoro aloitti tämän isäinpäivätervehdyksen onnittelulaululla ja seuraavaksi kuulemme Olkan ja Joannan musiikkiesityksen Tuulien teitä. Olka soittaa huilua ja Joanna pianoa. Kiitos tytöt. Ja seuraavaksi kuulemme musiikkia Vuolteenahon miespuolisilta perheenjäseniltä, eli Timo ja pojat, olkaa hyvä, ja laulun nimi on Ilomoottori. Voimia. Ilo on se moottori, joka kyllä käy, vaikka ihan aina se kuluttaa näy. Kun jokaisella ajoo lenkillä, on Jeesus itse takapenkillä. Joskus auton puunaan, vähän tuunaan, lisää renkaisiini painetta. Jos käyntiin sitä en saa, laitan bensaa, taivallista polttoainetta. Ja sitten ei kun hanaa vaan, ja suunta suureen maailmaan. Ilo on se moottori, joka meitä vie, vaikka olis pitkä ja pimeä tie. Ja aamulla se alkaa toimia, ja illa riittää hevosvoimia. Ilo on se moottori, joka kyllä käy, vaikka ihan aina se kuuluttaa näy, kun joka
Kiitos paljon. Siinä oli vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Nyt mä pyytäisin koko Vuoltajahon perhettä tähän. Voitte tulla tänne mun viereen, niin mä vähän haastattelen tätä perheen isää tästä nyt ensimmäisenä, kun kerran isäinpäivää vietetään. Kymmenen vuotta sitten noin, Timo, sä tulit isäksi ja te saittekin sitten oikein kaksi vauvaa yhdellä kertaa ja nyt nämä vauvat on tässä, nämä reunimmaiset, ei ole enää vauvoja, on 10-vuotiaita, mutta saitte kaksi lasta yhdellä kertaa, niin kerropa, muistatko vielä millaista se vauva-arki oli ja miltä se tuntui, kun sai tuplapotin? No kyllähän mä muistan hyvinkin se, että itse asiassa sen päivän mentiin sairaalaan aamulla 7:00 ja meillä oli suunniteltu sektio ja Virpi lähti jo aamulla sinne leikkaussalin puolelle. Sitten itselle sanottiin siinä 10 maissa, että ei mitään, laitapa lääkärin vaatteet päälle ja sinne. Ja sitten kuulinko lääkäri sanoi siinä särmin takana, että nyt aloitellaan. Ja 2 minuutin päästä niin ensimmäinen rääkäsy kuului. Kumpiko se oli? Kumpi se pojat oli? Lenni. Se oli Lenni. Sä oot niinku vähän vanhempi. Yeah. Kyllä, ja ei mennyt aikaakaan, kun sitten kassukin sieltä saatiin maailmaa. Ja sitten tapahtui niin, että siihen tuli kaksi kätilöä. Ja sanottiin, että äiti jää tänne ja isä lähtee nyt kätilöiden kanssa sinne huoneeseen. Ja sittenhän se tosi toimi alkoi. Mulla heti, että napanuorat sain leikata siinä. Ja sitten muistan vielä, että ne toi sieltä osastolta keinutuolin ja laittoi toisen pojan tuohon ja toisen pojan tuohon ja lämpimän viltin sitten päälle siinä. Ja siinähän mä sitten kahtelin poikia ja hoitajat sanoivat, että nyt isä jää tähän, että he lähtee pois. Ja sitten eiköhän sinne tullut vesivahinkoakin sattu tulemaan iskän päälle ja milläs mä hälytän, että nyt tarvitsisi vähän apua. Ja oottelin vaan kiltisti siinä, että puristin poikia siinä sylissä ja oottelin kiltisti vaan, että hoitaja tulee. Ja vielä sen verran, että kattelin niitä ensimmäiset minuutit siinä ja kattelin, meillä oli nimet päätetty, että tämä pojan nimi oli Kassu. Mä ajattelin näin ja sitten että tämän pojan nimi oli Lenni. Heti kun kattelin niitä siinä muutaman minuutin, niin oli semmoinen mielessä, että Kassu ja Lenni. Ja sitten äiti oli päässyt heräämään siinä ja sitten hoitajat sanoi, että joo, isä sanoi, että tämä on sitten Kassu ja tämä on sitten Lenni. Ja äiti oli kauhuissaan katsonut, että onko näin. Että heti kun äiti tuotiin sitten meidän huoneeseen siihen, niin äiti sanoi, että olitko tosiaan sanonut niin? Ja sanoin, että ei, mutta onneksi oli vain hoitaja, joka oli sitten muisti väärin. Kyllä. Olitte sitten samaa mieltä, että molemmista Kassu näytti Kassulle ja Lenni näytti Lennille. Kyllä. Hyvä. Entäs se vauva-arki kahden kanssa? Sitähän sanotaan, että 2 menee samalla kuin 1, mutta ei se ihan välttämättä niin ole. Vauva-arki aluksi, kun lapset oli pieniä, niin iso vanhempien apu oli korvaamaton siinä. Ja ehkä se oli tärkein, että kumminkin kun meitä on 2, minä ja vaimo, niin siinä on tärkeintä se, että kun toinen hoitaa, niin sitten antaa toiselle sitä lepoaikaa. Silloin kaikki pitäisi sujua vähän paremmin. Kyllä. No sitten meni 2 vuotta ja sitten teille syntyi vielä Jasse. Miten sitten, kun Jasse tuli mukaan kuvioihin, niin tuntuiko se 1 vauvaa hoitaminen sitten ihan helpolta näiden 2 jälkeen? No kyllähän siinä oli, kun vanhemmat kaksospojat oli sitten 2 vuotta ja Jasse oli 0 vuotta, niin nämä miehet osasivat jo liikkua, nämä isoveljet niin sanotusti, että välillä oli vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta kaikista on selvitty tähän asti, että miehet on vielä hyvässä kunnossa niin sanotusti. Kyllä. No mitä isyys on tuonut sun elämään ja onko se jotenkin muuttunut niistä vauva-ajoista, jos ajattelet nyt tähän päivään verrattuna? Ja jos on, niin millä tavalla? Kyllähän isyys on ehkä eniten niin kuin siellä ajatuksen puolella
muuttanut minua, että ei ajatella enää, että minä, vaan ajatellaan, niin kuin, että me ja mitä minä voin tehdä mun lasten puolesta. Ikään kuin semmoinen isällinen vanhemmuuden vaisto, että ajatellaan, että tehdään kaikki lasten puolesta. Näinhän se on. Kyllä. Kuten me äsken kuultiin, niin te olette supermusikaalinen perhe. Äiti ja isä on tosi musikaalisia ja ne on tietysti sitten molemmilta puolilta perintynyt lapsille, että lapset on ainakin vähintään yhtä musikaalisia, jos ei vielä musikaalisempia. Kaikki soittaa jotain, yksi soittaa rumpua ja yksi trumpettia ja yksi viulua ja osaatte laulaa tosi hienosti. Onko teille jotain muita tämmöisiä yhteisiä harrastuksia? Tämä on tosi ihana, että te musisoitte yhdessä ja olette taivaan isän käyttöön antanut teidän lahjat ja täällä seurakunnassakin palvelette, mutta onko jotain muuta, mitä vielä yhdessä teette tai mitä sinä teet poikien kanssa? Kerropas Kassu, mitä me tehdään tuossa niin perjantaisin ja sunnuntaisin niin uimahallin puolella. Me ollaan uimatreenissä. Kyllä, koko trio harrastaa kilpauintia ja kukapas muu kuin isä on valmentaja sitten siinä, että se on käsitellyt sen niin, että se on meidän yhteistä aikaa samalla. Ja sitten meillä on vielä Jasse Josen kuiskaskin tuossa. Kerropas toinen harrastus. Jalkapallo. Kyllä, ja siinä äitikin on mukana valmennuspuolella ja iskä. Onko tavoitteet korkealla? Tavoitteet on aina korkealla, jos vanhemmista se on kiinni, mutta antaa lasten liikkua ja harrastaa. Kyllä ne löytää sitten, että mikä ikinä se onkaan, että harrastus, että onko se sitten kuvataide tai musiikki tai jalkapallo tai sähly, niin antaa poikien sitten se päättää. Ja tuetaan heitä. Just näin. Mikä isyydessä on sun mielestä haasteellisinta ja mikä parasta? Haasteellisinta ja parasta. Kyllä se on, niin kuin voidaan sanoa, että vastaus molempiin on se kompromissien löytäminen, että se tyydyttää meitä molempia osapuolia. Eli kun haetaan niitä ratkaisuja arjessa aina joka päivä kaikenlaisista asioista. Siinä se on, että molemmat on tyytyväisiä tehtyyn päätökseen. Ja joustavuus totta kai sitten. Kyllä, se on semmoista yhdessä opettelua. Sitäpä sitä. Minkälaisia asioita nyt teidän isänpäivän viettoon sitten kuuluu? No mä vähän luulen, tällä viikolla ainakin, niin siellä on hymyilty kovasti ja ehkä siellä on jollain kaupoilla käyty ja luulen, että saan nukkua sunnuntaina kohtuu pitkään ja sieltä ehkä tulee tarjottimella aamupala sänkyy. Ai ettäkö kuulostaa hyvältä. Toivottavasti nyt isän toiveet täyttyy sitten. Ja sitten kysyisin vielä Virpiltä, että kuvailepas muutamalla sanalla, että minkälainen isä tämä Timo teidän perheessä on. No Timppa on kyllä semmoinen huolehtivainen, että se huolehtii, että meillä aina kaikilla on asiat hyvin. Ja sieltä tulee, että rohkea ja joustava, että ajattelee meitä. Ja sitten semmoinen heittäytyjä, että näiden lempileikki on puistossa olla isoa mörköä, jossa Timppa juoksee pitkin puistoa ja pojat kiipeää puuhun piiloon. Että isän rooliin kuuluu monenlaisia. Vieläkö isä pääsee teidän perään sinne puuhun? Ei. Isä jää huuteleen sinne juurelle. No entäs pojat, sanokaapas joku juttu, minkälainen isä toi Timo isä teille on? Tosi kiva. Jasse taisi sanoakin jo, että rohkea. Entäs Lenni? Ystävällinen. Ihania kommentteja. Kiitos paljon teille ja tosi ihanaa isänpäivää teidän perheelle. Ja jos joku ruutujen äärellä on miettinyt, että onko Puurula Anna-Leena raskaana, niin ei ole. Mutta pieni lahja on piilotettu isänpäivälahja tänne taskuun. Ja tässä on Timolle. Ajattelin, että saattaisit tykätä tämmöisistä punaisista pollikarkeista. Niin ole hyvä. Kyllä mä luulen, että tämä pussi tyhjenee. Kiitos. Mitä sä luulette, pojat, syökö se koko pussi yksin vai antaako teille maistiaisia? Antaa. Ootko samaa mieltä?
En. No saa nähdä, miten ehkä se käy. On siltä väliltä. Jäädään jännityksellä odottaa. Kiitos teille oikein paljon. Ja tähän sitten vielä päätteeksi, tämän haastattelun päätteeksi, Lenni sitten soittaa viululla Sinua siunata tahdon. Roomalaiskirje 8, jakeet 14 ja 17 sanoo näin. Kaikki, joita Jumalan henki johdattaa, ovat Jumalan lapsia. Te ette ole saaneet orjuuden henkeä eläksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme Appa, Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Mutta jos olemme lapsia, olemme myös perillisiä, Jumalan perillisiä ja perillisiä yhdessä Kristuksen kanssa. Tänään me saadaan kiittää myös taivaallista Isää siitä, että hän on ottanut meidät lapsikseen. Tässä roomalaiskirjeen kohdassa niin Paavali käyttää tässä lapseksi ottamisesta tämmöistä niin kuin adoptiosanaa. Me tiedetään, mitä adoptio tarkoittaa. Että adoptiossa lapsesta tulee sen uuden perheen täysvaltainen jäsen ja hän saa myös perintöoikeuden. Ja aivan samanlainen suhde meillä on Jumalaan silloin, kun me ollaan, uskomme häneen. Eli kun me tullaan uskoon, niin meistä tulee Jumalan perheen täysivaltaisia jäseniä ja meillä on myös perintöoikeus, mikä tarkoittaa sitä, että me yhdessä Kristuksen kanssa ollaan perillisiä, niin kuin tuossa Raamatun kohdassa sanottiin, ja me tullaan perimään ne kaikki taivaan rikkaudet ja se taivaan kirkkaus eräänä päivänä, se on meille luvattu. Me toki saadaan myös siunauksia ja huolenpitoja jo tässä ajassa, ja kyllähän se niin on, että jos ei meillä sitä taivaan isää huolenpitoa olisi, niin ei meillä olisi yhtään mitään. Se on niin tärkeä asia. Ja ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä, luvussa 3 ja jakeessa 1 sanotaan vielä, katsokaa millaista rakkautta Isä on meille osoittanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Isät ja vaarit ja papat, he rakastaa lapsia ja lapsenlapsia varmasti koko sydämestään ja haluavat, että lapsilla on kaikki hyvin ja toivovat sitä niin sydämestään varmasti kuin voivat. Ja se on suurta rakkautta. Ja se kantaa lasta ihan koko lapsen elämän ajan. Silti se on vain pientä siitä rakkaudesta, millä Jumala isänä meitä rakastaa. Omia lapsiaan, jotka hän on niin kuin adoptoinut itselleen ja antanut perintöoikeuden ja kaikki ne taivaan kirkkaudet on siellä meitä odottamassa. Ja Jumalan rakkaus on pyhää ja sitä täydellistä. Ja Raamattu sanoo, että Jumala ei ole kaukana yhdestäkään meistä. Jumala on meidän isä, meidän jokaisen isä. Ja Raamatusta, miten äsken luettiin, niin hän kutsuu meitä jokaista lapsikseen. Ja me saadaan sanoa meidän taivaalliselle isällemme, että Appa, Isä. Ja se on jotain tosi läheistä. Kiitos rakas Jeesus siitä, että sä rakastat meitä. Kiitos jokaisesta isästä, papasta, vaarista ja jokaisesta, joka toimii varaisänä tai varapappana jollekin. Kiitos, että annat heille päivittäin voimaa, annat heidän tuntee
sinun rakkauttasi. Kiitos siitä, että tämä päivä saa olla täynnä iloa ja se saa olla täynnä tietoisuutta siitä, että sinä taivaallisena isänä pidät huolta meistä. Sinä pidät huolta isistä, sinä pidät huolta äideistä, perheistä, suvuista. Kiitos siitä, että autat, että sinun rakkautesi saa loistaa perheissä ja auta, että perheet yhä enenevässä määrin vois yhdessä palvella sinua. Kiitos siitä rakkaudesta, jota sinä osoitat meitä kohtaan sillä tavalla, että sä kutsut meitä lapsiksesi ja siitä huolenpidosta, mitä sä meille osoitat. Ja kiitos siitä, että me saadaan kutsua sinua isäksi ja tietää siitä, että sinun rakkautesi meitä kohtaan on täydellistä ja sinä pidät meistä huolta joka hetki. Aamen. Oikein siunattua isäinpäivää kaikille isille ja papoille.